No viisi tytöt ovat siirtyneet kuuleman mukaan jo Vantaan kylpylöihin Vesiliukumäkiin, mutta me jatkamme miesten vapaa-ohjelmakilpailuun. Tässä on Julian Lagus. Mukavasti esiintyi eilen lyhytohjelmassa ja hän on viidentenä lyhytohjelman jälkeen. Ja toivotaan, että Julian onnistuu myös vapaa-ohjelmassaan. Julian Lagus aloittaa kolmoislutsilla. Se on tässä. Kuten näitte, tuo alastulo tulee aika kyykkyyn. Ja kun tuomarit laatupisteitä antavat -3 +3, niin miinusmerkiseksi tuo tulee. Myös nyt Salkkovin alastulo ei päädy liukuun, vaan pysähtyy paikalleen. Ja sitten kaksois kolmosista Ritti, se on kaksois. Ja nyt sitten kolmois tulppiin Lagus saa tuollaisen hyvän liikuvan alastulon. Miesten vapaa-ohjelmassa on nuo 8 hyppyelementtiä, jotka tietenkin ovat paljon pisteitä tuova elementti. Kaksois Salkov, kaksois Tulppi.
Pientä epäpuhtautta mahtuu Julian Lagusin vapaa-ohjelmaa, varsinkin noiden hyppyjen alastuloihin, mutta ihan mukavan tuntunen paketti tässä on kasassa. Perusluistelutaito on hyvällä mallilla jo 18-vuotiaalla Lagusilla. Kyllä hänellä ilman muuta on tuollaiset elementit koossa, joiden varaan voi rakentaa. Esimerkiksi tämä ohjelman koreografia on mukava. Hän pystyy sen esittämään kohtuullisen vapautuneesti ja hyvin. Siinä on aineksia kyllä hyvään koreografiaan, se on selvä. Kolmois Lutz jäi alussa, kuten näemme, tuolle niukalle alastulokaarelle. Hän saa siitä kyllä tuon vaikeuspisteen itselleen. Ja sitten Kolmois Salkov samoin hyvin niukalle kaarelle, jolloin miinusmerkkisyys tarkoittaa sitä, että siitä hypyn arvosta vähennetään piste tai jopa kaksi. Tulppi oli hyvä, kolmois tulppi. Ja sitten minusta myös tuo siirtymät, eli näiden elementtien väliset askelkuviot tai muut vapaa-alusteluliikkeet olivat aika hyvät tässä ohjelmassa, mutta jotain pientä ponnettomuutta kyllä hänen luistelussaan on, joka varsinkin tuossa ohjelman loppupuolella sitten ihan selkeästi tuli esiin. Pienesti väsyneenä hän joutui näiden akseleiden jälkeen tähän yhdistelmäpiruettiin menemään, joka sitten aivan hiipui. Mutta todellakin aineksia on, vaikkei Julle aivan terävimmillään tänään ollut. Ja sitten pisteen Julian Lagusille. 141-23 ja ne riittävät tässä vaiheessa kärkipaikkaan. Ja tässä vaiheessa kilpailu on johtanut Viktor Tsubik pisteen 136 ja Risat tipahtaa samalla kakkoseksi.